Remo täällä ja taustotetaan vähän tätä asiaa. 13. marraskuuta 2015 NHL 16 huttiin saapuivat uudet legendat, joita olivat Scott Niedermayer. Sen lisäksi Bobby Hall. Kolmantena näistä Brett Hall. Ja viimeisenä Cam Neely. Te näitte nimet. Te näitte kokonaisuuden. Te näitte 5 ominaisuusarvoa. Mitä muuta te näitte? Jos tää riittää sulle, niin hienoa. Kunnioitan teidän näkökulmaa. Harvan intohimona on kyseenalaistaa annetun tiedon määrää jossain Hockey Ultimate-tiimissä, mutta muistutan, että se itse asiassa on yksi suurimmista syistä sille, että miksi tämä kanava on olemassa. Mulle tää ei riittänyt. Ei. Mä päätin tehdä 37 minuutin videon aiheesta keskittyen 4 pelaajaan. Siinä mä yritin spekuloida näiden 4 pelaajan yksityiskohtaisia ominaisuuksia. Antaumuksella. Miksi olin siis niin hämmentyneen raivostunut tästä toiminnasta? Koska mulle pelaajan kokonaisuus ei määräydy 5 numeron perusteella, vaan menen 5 ominaisuuden perusteella kenttäpelaajalle ja 19 ominaisuuden perusteella maalivahdelle. Tää kaikki siis, tää ei se olisi tuntunut missään, jos ne uudet legendat, niin ne olisi löytynyt täältä putin ulkopuolelta. Kokoonpano muokkaa pelaajaa. Siis täältä. Täältä kokoonpanoista, josta löytyy käytännössä kaikkien muiden pelaajien vastine niitten huttikorttiin. Mutta näitä herroja ei täältä löydy. Itse asiassa et löydä täältä niinku yhtään mitään näistä 15 legendasta, mitä hutti sisältää. En NHL 15 legendoja. Sinä ja kaikki me muutkin, me pystyttiin aina katsomaan HUT-kortin statsien taakse. Pelin oletuskokoonpanoista. Täältä näin, missä nämä kaikki liigat on ja missä ne sijaitsee täältä näin. Joten herää kysymys, miksi? Miksi niitä ei nyt sitten saakkaan enää nähdä? Osaakaan enää nähdä, kun ollaan siirrytty tänne Kurgenille, PS4, Xbox Vanille ja näin ollen. Nyt joku voisi kysyä, että esimerkiksi, että miksi HUT-pelaajien statsit pitäisi olla aina kytköksissä mihinkään HUTin ulkopuolella? Mitä jos EA haluaa pitää yllä vaan arvotuksellisuutta, että ne on niinku vaan semmosia, että jaha, pimitetään tietoa, koska on se on sen arvosta, ja sitten, että se jotenkin vaikuttaa pelaajiin sille, että ne kiinnostuu enemmän näistä legendoista. Onko tää joku markkinointikikka vai? Tai sitten, että mitä jos nämä uudet 4 legendaa koodattiin suoraan HUTtiin, että niitä ei niinku pitäisi ollakaan täällä? Joten miksi mä sitten en ihmettelen sitä, jos mä pidän sitä teoriaa esim. Todennäköisenä? Siis koska mä tiedän totuuden. Ja sille on hyvin yksinkertainen syy. Nimittäin siitä huolimatta, että NR on mun lemppari videopelisarja, kuten te varmaan olette tässä huomannut jo, niin minä ja monet teistäkin tiedetään, että EA on laiska. Heidän mentaliteettinsa on siis se, että jos se on poissa näkyvistä, ja jos kukaan ei voi todistaa sitä, niin sillä ei ole merkitystä. Ja se pätee näihin legendojen statseihin. Mutta toisin kuin edellinen legendavideo, missä mä spekuloin, niin tää video ei oo spekulointia, vaan asiaa. 2,5 kuukautta sitten nämä kysymykset heräs. Ja mä siitä asti olin pohtinut, että miksi EA tekee loppujen lopuksi näin? Miksi EA on näin auttamattoman, no, semmonen mitä se on sen toiminnassaan, tämän asian suhteen. Ja lopulta kaikki on selvää. Spekulointi päättyi shokkiin, kun vastaukset saapuivat. Sain sen mitä odotin. Ja mulla on nyt lainausmerkeissä ilo esitellä teille näiden 4 uuden legendan yksityiskohtaiset ominaisuudet. Statsit, mitä heillä on HUTin ulkopuolella. Cam Neely, 89 kokonaisuus HUTin ulkopuolella.
noilla statseilla. Brett Hall 84 kokonaisuus. Noilla statseilla 2 tähden fyysisyys, 3,5 luistelu esimerkiksi. Bobby Hall 94 kokonaisuus huti ulkopuolella, kaikki muut 5 tähteä paitsi puolustus. Ja Scott Niedermayer 84 kokonaisuus. 2,5 tähden laukomisen, 2 tähden fyysisyys, 4 tähden luistelulla. Siis, mitä? Ja kattokaa, Cam Neilin puolustus, 85-70-80-87, ja Bobby Hallilla 85-70-80-87. Bobby Hallilla kaikki laukomisessa samoja numeroita. Aika yksinkertaistetulta näyttää tässä. Neililläkin aika paljon samoja lukemia siellä luistelussa, fyysisyydessä, kaikki tasaluku, ja myöskin tasapaino on tasaluku. Siis palataan tähän vähän myöhemmin enemmän tähän. Joten miten ja mistä olen saanut tämän tiedon? Miten Remo voi tietää nää statsit? Kun ette te pysty näkemään niitä, niin miten Remo sitten tietää? Ja tervetuloa NHL Legacy. Toivottakaa tervetulleeksi. Jos tästä raharyöstöstä oli ikinä mitään hyötyä, niin se, että se sisältää yhä suhteellisen helposti siirrettävät ja avattavat kokoonpanotiedostot. Toisin kuin NextGenillä, jossa nämä kaikki, niin nämä on pilvessä nämä kokoonpanotiedostot, niin siellä ne ei ole. Ne on siis aika suhteellisen helposti loppujen lopuksi avattavissa ja näin ollen ulkoisella lähteellä. Joten kun joku teknologian kanssa edistynyt otti ja avasi sen 15. tammikuuta, oletuksena 15. tammikuuta, voisi olla jopa tämä vanhempikin tässä, mutta en tiedä tarkkaan, mutta siis otti ja avasi sen saapuneen nettikokoonpanon ulkoisella lähteellä, niin kappas. Mitäs sieltä löytykää? Uudet legendat. Miksi ne oli siellä? Eihän Legacyssä ole legendoja. Jälleen kerran kyse oli laiskuudesta. EA otti NextGenille asetetulleen tiedoston ja kopioi sen Legacyyn painamalla nappia. Ja se varmisti myös sen, että yhä Hutti ei saa itsestään vaan uusia pelaajia sinne. Niitä pelaajia ei koodata vieläkään mitenkään suoraan sinne. Hut ei saa itsestään uusia pelaajia, vaan kaikki kulkee tämän kaiken pohjana rakentuvan kokoonpanotiedoston kautta. Ja siitä lisää myöhemmin myös, että miten laajamittainen tämä kokoonpanotiedosto on loppujen lopuksi ollut tässä vuosien saatossa. Ja siitä kokoonpanotiedostosta data kopioidaan Huttiin. Kopioidaan siis Ctrl V. Niin ne tekee siellä. Tyyli, no vähän yksinkertaistetusti. Mut melkein kuin painamalla nappia voisi sanoa. Ja tämä myöskin osoittaa myöskin sen, muistakaa, että kaikki Hut-kortit tehdään sen perusteella, mitä täältä Hutin ulkopuolelta löytyy. Ja siitä kaiken pohjana olevasta kokoonpanotiedostosta. Uusia legendoja ei siis olisi saatu Huttiin, jos niitä ei olisi ensin laitettu tähän kaikki muut pelaajat sisältävään kokoonpanotiedostoon. Joten miksi nämä pelaajat, miksi ne legendat ei siltikään näy täällä itse pelissä, kun menee selaa sitä kokoonpanoja ja näin ollen? Siksi, koska ne kuuluu sellaiseen joukkueeseen, johon ei tästä pelivalikosta, kokoonpanovalikosta ole pääsyoikeutta. Joukkueessa, ne on kaikki joukkueessa, jonka nimi on Hidden. Piilotettu. Joten miksi ne pidetään piilossa? Miksi ei EA olisi voinut kopioida? Itse asiassa ne kopioi sen. Täälläkin on, tässä kokoonpanotiedostossa on NHL-legendajoukkue olemassa, mutta sekin on tämän valikon pääsyoikeuden ulkopuolella. Miksi ne ei vaan olisi niinku kopioinut sen legendajoukkueen tänne ja pistänyt ne sinne? Oldgenillä, niin se oli ihan hyvä idea siellä. Sieltä niitä löytyi, sieltä niitä legendoja pysty kattoo. Ja sekin olisi varmasti hoitunut tyyliin nappia painamalla, koska tämän kokoonpanotiedoston kopioiminen on onnistunut aina ennenkin nappia painamalla lähes. Se sama tiedosto on kopioitu jo kymmeniä kertoja
paikasta ja pelistä toiseen. Se kopioitiin PS2:lta kolmoselle, se kopioitiin neloselle näin esimerkkeinä. Tähän syynä on jälleen kerran laiskuus. Ja häpeä vielä siihen päälle itse asiaksi. Mä nyt vähän ennustelen näin. Nimittäin EA ei näytä näitä legendoja koska. Niiden kaikkien statsit on joko kopioitu vanhoista NR:istä tai sitten paskasti tehty. Ihmiset tajuais sen. Ja silloin yhden statsinörtin, niin kuin minun, sijasta kokonainen lauma NR-faneja antaisi tästä haukut EA Kanadan suuntaan. Shane Malloy. Puhutaan hetki tästä äijästä. Täällä on tekijälista. Shane Malloy, joka kyllä mun mielestä on ihan nero näitten statsien laatimisessa. Ne on loppujen lopuksi, kun niitä niin kuin pystyy taulukoimaan ja sitten analysoimaan, niin ne on kyllä tosi hyvin tehty loppujen lopuksi. Niin Shane Malloy on herra, joka tekee kaikkien NHL, AHL ja CHL-pelaajien statsit tutin ulkopuolella. Ja tää lukee siellä tekijälistassa, kuten näkyy. Ja mä henkilökohtaisesti menin kysymään asiasta häneltä Twitterissä. Ja hieno mies kohteliaasti vastasi, että ei, minä en tehnyt noita uusia legendoja. Ja se näkyy. Shane Malloyn sopimukseen EA:n kanssa siis ilmeisesti eivät kuulu legendojen tekeminen, vaan joku täysin tuntematon muu tyyppi tekee nää. Niinku nää Neili ja Hulli. Puhutaan noista Brettistä ja Niedermayerista myöhemmin, mutta siis joku täysin tuntematon. Ja sen kädenjälki on vaisua. Mut jälleen EA ratkaisee kaiken tämän piilottamalla ne julkiselta tuomiolta. Otetaan lopulta tähän yhteenveto kaikista NHL 16 legendoista ja siitä, miten niiden statsit on rakennettu. Ja minkä perusteella? Kaikista kauimmita aikaa sitten NRissä nähty Luke Robitaille oli ennen NHL 15, viimeksi NR 06. Ja sen statsit on rakennettu aika lailla lähes täysin mun tietääkseni tämän uuden äijän johdosta. Elikkä sen, joka on tehnyt nää Neilit ja Bobby Hullit tässä. Mä nyt nimitän sitä uudeksi äijäksi tai tämmöiseksi tuntemattomaksi äijäksi. Sanotaan tuntematon ennemmin. Sitten Erik Lindros, viimeksi NR08, myöskin aika tuntemattoman tyypin käsiellä. Ja muistakaa sitten vielä, että nämä pelaajakuvat, niin kuin Robitaille, Lindros ja itse asiassa kaikki nämä muutkin, jotka oltiin tehty ennen NHL 15, niin niiden pelaajakuvat on samat kuin mitkä niillä viimeksi oli. Siinä viimeksi NRissä, missä ne oli viimeksi. Elikkä nekin oli vaan kopioitu niitä pelaajakuvia. Ei ollut mitenkään päivitetty sen jälkeen uudestaan, kun ne tehtiin legendoiksi. Sen jälkeen Joe Sakic oli viimeksi NR09. Sen statsit on tämän tuntemattoman ajan tekemiin pääosin, mutta siellä on myös runkoa otettu vähän siitä 09 statsista kopioitu. Siellä on esimerkiksi 5 statsia on tässä, kun näkyy, niin otettu siitä NR09 puolelta, kun mulla oli tämmönen kameralla otettu kuva tässä varastossa. Sen jälkeen NR12 on Niklas Lidström ollut viimeksi. Se runko on osin kopioitu, mutta osittain tämä tuntematon äijä on myös muokannut sitä runkoa siihen. Mike Modan on, niin sielläkin oli otettu vähän sitä, että se NR12 suoraan sen lisäksi niin kuin kopioitu. Ja sitten sen lisäksi tuntematon äijä oli vähän muokannut niitä. Ne oli siis viimeksi NR12. Sen lisäksi viimeksi NR12 oli nämä kunnon legendat. Patrick Roy ja Ray Borg, jotka oli niin kuin silloin jo legendabannerilla. Patrick Roy, niin se on suora kopio NR12. Suora kopio. Raymond Borgikin on melkein kopio täysin. Siihen tämä uusi äijä teki pieniä muutoksia. Että se, jos se olisi, se oikeastaan tajus tehdä siihen muutoksia, koska muutenhan se Borg olisi ollut ihan brutaalin huono silloin. Siinä tapauksessa. Ja sitten tultiin NR13, jossa oli Jari Kurri ja Doug Gilmore. Nämä on molemmat täysin kopioitu siitä NR13. Kun ne kopioitiin suoraan sitten tonne NR15 ja nyt ne on myöskin 16. Koska mä muistutan tässä siitä, että vaikka nämä uudet legendat, niin ne,
näkyy joillain eri statseilla nyt NR16 Hutissa, niin niillä on Hutin ulkopuolisessa kokoopanossa siinä Hitten joukkueessa samat pohjastatsit kuin NR15. Elikkä niin voisi verrata ihan hyvin näihin Niiliin, Hulliin, Hulliin ja Niedermayeriin tässä. Joten sitten tullaan lopulta näihin Mike Bossi ja Pavel Bureen, jotka oli täysin tämän tuntemattoman ajan tekemiä, koska ne oli uusia. Joten kun NHL 15 EA ilmoitti julkaisevansa 13 uutta legendaa, niin todellisuudessa vaan 2 näistä oli uusia. Loput oli kaivettu naftaliinista nappia painamalla siitä vanhasta kokoonpanotiedostosta, siitä mihin kaikki pohjautuu. Onko tää teidän korvaan jo laiskaa? Tai siis riittävän laiskaa? Pökköä pesää vaan. Joten kerrotaan siis tarina näitten 4 uuden NHL 16 legendojen statsista, että miten nää on tehnyt. Joten Neely ja Bobby Hall on siis uusia kaiken kaikkiaan, niin kuin Bure ja Bossi oli viime vuonna. Niitten statsit on tää tuntematon äijä tehnyt täysin itse. Sen sijaan Niedermayer ja Brett Hall on tuotu nappia painamalla siitä viimeisimmästä NRistään. Niedermayer nähtiin viimeksi NHL 10. Ja ne statsit sieltä kopioitiin tähän näin. Nää on samat kuin siellä. Ja se kopiointi tapahtui nappia painamalla. Vanha päivitys. Se vaan näytti voimakkuudelle ja mailapuolustukselle varmaan 0, koska niitä statseja ei ollut silloin vielä olemassa NR10. Joten ilmeisen ajan puutteen takia niihin läntättiin 80 ja 78. Okei. No tää Brett Hull on paljon pahempi. Täältä nähdään, että Brett Hullilla nämä molemmat mailapuolustus ja voimakkuus on molemmat 80 nyt sitten. Eli 3/4 tälle jälkikäteen laitetusta numerosta niille oli 80. Ja loput. Nämä kaikki loput on kopioita myöskin. Siis voitteko käsittää, siis tää Brett Hull on kopioitu suoraan NHL 2005:sta pelistä, joka julkaistiin 12 vuotta sitten. Shane Malloy ei edes tehnyt vielä silloin näitten NHL-pelaajien statseja, vaan semmonen kuin Stats Inc. Ja sen merkityshän näkyy, koska silloin kun se tekijä oli joku muu, niin näillä statseilla, mitä tässä nyt näkyy, niillä oli ihan eri merkitykset silloin. Esimerkiksi toi rannenlaukaus, niin vaikka se näyttää tossa olevan paljon parempi kuin toi lämmäri, niin itse asiassa kun suhteuttaa, niin olisi yhtä hyviä ja näin ollen. Ja sit toi taklaaminen suhteuttaisi, niin se olisi joku 80 tuolta. Ja syöttämisen ja kiekohallinnan suhteuttaisi, niin sit se on yhtäkkiä samantasoisia melkeinpä, vaikka siinä olisi nyt näyttää olevan 5 pykälää eroa. Siis tää on niin paljon tämmösiä merkityseroja tässä, mitä ei otettu vaan huomioon, kun tää vaan kopioitiin täältä, koska siis laiskuus siis voi käsittää. Ja näiden voimakkuuden ja mailapuolustuksen lisäksi ainoa statsi, mikä on nyt laitettu tänne uudestaan, jos koska se ei ollut NHL 2005 vielä, on paineen sietokyky, joka on myöskin tasaluku 90. Ja nyt joku hyvämuistinen kyselee, että miten niin, eihän NHL 2005 ollut reaktiotaitoja, puolustustiedostosta, hyökkäystiedostosta, kurinalaisuutta ja laukaisten blokkaamista. Anteeksi, jos jälleen kerran yllätä, mutta itse asiassa ei. Itse asiassa siellä oli ne jo. Tosin sen aikaisessa koodauksessa itse asiassa taitaa tuo laukausten blokkaus tarkoitti silloin kai sankariarvoa, eli sitä nyt ei periaatteessa ollut, mutta se siirtyi laukausten blokkaamiseen, koska sankariarvo oli silloin 91, nyt laukausten blokkaus on 91. Mutta siis joka tapauksessa nämä kaikki hyökkäys, puolustustiedosuudet ja reaktiotaidot, niin ne oli siellä kyllä. Piilostätseinä. Hidden! EA pimitti siis tietoa jo silloin. Otetaan tästä esimerkki tästä NHL Viewista, eli ehkä olette kuullut todennäköisesti kuitenkin ette, niin se oli semmoinen sovellus, joka avasi nämä NHL kokoonpanotiedosto, tai siis se, joku oli avannut ne jälki etukäteen ja sitten ladannut siitä helppokäyttöisen sovelluksen kaikkien käytettäväksi. Tämä oli joku venäläinen, joka tämän teki, no eipä ihme, mutta tämä NHL View, niin nykyäänkin näille pelaajille on liitetty erilaisia piilostätsejä, jotka vaikuttaa tähän tekoälypelaajien käyttäytymiseen. Esimerkiksi pääskäri bias, tuo näkyy defense offense bias, shoot pass bias, sekä maalivahteilla on se tasaisuus. Ja
se maalivahtien tasaisuus, niin sitähän ei voi nähdä. Ei se näy täältä, jos vaan menee tänne näin. Ei täällä näy tasaisuutta. Mutta jos menee muokkaa näitä pelaajia, niin silloinhan se löytyy täältä kuitenkin. Ja tätä tasaisuus menee välillä 0-2 ja sitä ei voi nähdä tuolta, mutta pelaajan muokkaus voi. Ja Patrick Roala tasaisuus on muuten 0. Kun tässä näkyy tää Buren avattu pelaajatiedosto, niin täällä on vielä yksi luku, mistä te ette tiedä paljonkaan. Se on tuo 12404. Ja sarakkeessa lukee ID. Englanniksihan se tarkoittaa identity, eli henkilöllisyys. Ja tässä tapauksessa se on henkilöllisyysnumero. Miksi sitten esimerkiksi, kun siirretään Lindrassiin, niin tämä numero on paljon pienempi, vaan 1451, kun NHL 16 legendojen ID-numerot laitetaan järjestykseen, niin syntyy lopullinen todiste mun puheelle statsien kopioimisesta napin painalluksella. On tää kyllä aika käsittämätöntä. Ensimmäiset 7, tässä näin, niin ne on pieninumeroisia ja sen puolesta luotu jo tämän kokoonpanon ensimmäiseen versioon. Kattokaa vaikka ne ekaasta 7 nimeä, niin sen lisäksi, että ne on noin pieninumeroisia, ne on vielä aakkosjärjestyksessäkin vielä. Mä en tiedä tarkalleen, että milloin tää alkuperäinen kokoonpanotiedosto, mitä käytetään siis yhä nykyään, niin se tehtiin, mutta se tehtiin enintään 13 ja vähintään 10 vuotta sitten. Ja se on siis yhä käytössä. Se runko on yhä käytössä NHL 16. Onko tää jo laiskuuden multihuipentuma? Sen jälkeen voi selkeästi nähdä ton numeron kasvavan sitä mukaan, kun näitä uusia pelaajia luotiin peliin. Patrick Roy NHL 09. Eli sen numero on vielä tuolla 5 tonnin paikkeilla. Raymond Borg jo 9 tonnin paremmalla puolella, koska se luotiin NHL 12. Ja kuinka sopivasti Jari Kurri ja Doug Gilmore NHL 13 peräkkäisillä numeroilla. Aikussööttiä ja sama ilmiö uudestaan NHL 15. Bossi ja Bure, ne ainoat uudet legendat myös peräkkäisillä numeroilla. Ja lista uudet luomukset. Jo 13 tonnin paremmalla puolella. Ja Niili näkee tästä, että se on tehty selvästi aikaisemmin. Tuntuuko siltä, että olin lyönyt EA:ta Peacemakeria päähän jo ihan liikaa? Kuulkaas, mä oon vasta lämpenemässä. Tästä pääsemmekin siis jälleen huutiin pariin. Ja tästä teillä on varmaan herännyt jotain esimerkkikysymyksiä, voisi tässä jotain tässä veikata, mutta näin esimerkkeinä, niin miten HUTin ulkopuolisia statsejä voi oikein verrata HUTtiin? Siis HUTissahan kaikilla on alempi kokonaisuus ja vaan 5 statsia, kuten täällä on 25. Eikä nämä legendojen statsit, mitä tässä nyt näkyy, niin eihän ne näytä vastaavan ollenkaan niitten huttikortin statseja. Ensinnäkin 3/4 hutin pelaajista, niin niillä on itse asiassa korkeampi kokonaisuus kuin hutin ulkopuolella. Esim. Jakub Hermannilla on 20 pykälää parempi kokonaisuus hutissa. Ja tää ristiriita johtuu siitä, että kokonaisuus määritellään hutissa ja hutin ulkopuolella ihan eri tavalla. Toisin sanoen eri kertoimilla. Kaikki HUTin osalta pohjautuu kuitenkin HUTin ulkopuolisiin statseihin. Kuten olen useaseen kertaan todennut aikaisemmin, HUT-kokonaisuus muodostuu seuraavien pelikertoimien mukaisesti. 20-20-20-20-20 kaikille. Ja pyöristysyleisten pyöristyssääntöjen mukaan, siis se on keskiarvo. Se on noiden 5 statsin keskiarvo tuossa noin. Ja mistä arvelet näiden 5 statsin koostuvan? Mistä noin 5 statsia, mitä tuossa pelikoistossa lukee, mistä ne koostuu? Kyllä ne johonkin täytyy pohjautua. Siis onks ne niinku ne pelintekijät vaan heittänyt nää jonkun ihan toisen taulukon mukaan? Voisiko ne pohjautua johonkin ihan muuhun, jotain semmosia, mitä me ei myöskään tiedetä, ei näytetä, mutta ne on laskettu. Kaikki kertoimet on laskettu.
ohjelmalla nimeltä Hootshift, jonka ohjelmoi ei kukaan muu kuin itse yhteyshenkilöni Hootplazasta. Joten tarkat kertoimet. Hootin osalta kenttäpelaajalle sekä maalivahdeille. Ja näiden kertoimien ulkopuolelle jää siis tästä kenttäpelaajien osalta kaikki pelisilmästätsit. Ne ei vaikuta tuohon huttikortin kokonaisuuteen. Siis niin kuin se näyttää siltä, mutta tietysti ne on siellä taustalla olemassa siihen, koska kaikki pohjautuu siihen, mitä hutin ulkopuolelta löytyy. Ja me tiedetään se. Ja sitten näiden maalivahtien kohdalta niin kertoimien ulkopuolelle jää nuo 4 statsia. Kestävyys, kunto ja paineensietokyky ja pelin avaaminen. Mut nekin vaikuttaa siellä tietysti, koska kaikki pohjautuu hutin ulkopuoliseen pelaajaprofiiliin, joka sitten koodataan myös huttiin, tai siis kopioidaan. Ja jos te käytätte Hootplazaa, niin te tiedätte kuitenkin, että jos mennään pelaajaprofiiliin, niin siellä on annettu ominaisuuslukuna myös pelisilmän osalta joku semmonen yhteenvetävä lukema peruskortteille. Koska sekin on saatu laskettua. Joten luistelu. Kiihtyvyys 25%, ketteryys 25%, tasapaino 24%, kunto 1%, nopeus 25%. Laukominen, lämärit molemmat 17%, ranelaukauksen tarkkuus 40%, ranelaukauksen voima 26%. Kädet, harhauttaminen 11%, reaktiotaidot 11%, syöttäminen 55%, kiekohallinta 23%. Taklaamisessa, aggressiivisuus 1,6%, taklaaminen 28%, kestävyys 4,8%, tappelutaito 1,6%, voimakkuus 44% ja tasapaino 20%. Eli tasapaino vaikuttaa 2 eri kategoriassa. Se on läntätty vaikuttamaan taklaamiseen manuaalisesti, koska jos noi kaikki noi muut kertoimet niinku kertois 1,25, niin sais niitten normikertoimet, koska jos mennään normikertoimiin, niin niitä ei tuu noita prosenttien desimaalilukuja sinne, eli niinku tuhannesosia ei mee. Ne ei mene tuhannesosiin, jos nois luonnolliset ne kertoimet, mutta ei oo muokkaa tätä systeemiä näin. Puolustustiedollisuus 69%, aloitukset 1, laukaista blokkaus 5, mailapuolustus 25%. Ja nämä on samat hyökkäjille ja puolustajille jostain syystä. Eli aloitukset vaikuttaa myös puolustajille 1%. Maalivahdella korkea muodostuu korkeiden keskiarvosta, pyöristyy alaspäin. Tietysti muistakaa se, että noi aina noi statsiluvut pyöristyy alaspäin, mutta kortin kokonaisuudessa ne sitten pyöristyy normisti. Matala 40%, noin matalat molemmat. Sen lisäksi sillä on tungettu syöttäminen ja kiekoriisto 10%. Nopeudessa ketteryys 40%, nopeus 50%, pelisilmä 10%. Sijoittumisessa laukauskulmat 40%, läpiajot 30% ja jalkojen väli 30%. Ja reboundeissa aggressiivisuus 15%, reboundit 50%, turnustopalautuminen 35%. Nämä maalivahtien kertoimet on tehty manuaalisesti, eli ne ei pohjaudu niihin, että miten ne oikeasti vaikuttaa hutin ulkopuolella, vaan EA on repinyt noin kertoimet omasta päästä ja kirjannut ne huttiin sitten ihan erillisinä. Mutta se on saatu laskettua siis todellakin. Mutta toisin kuin kenttäpelaajille ton pelisilmän statsin kertoimet on voitu laskea, niin näille maalivahdeille, noille 4 statsia mitä jää ulkopuolelle, niin niille en uskalla lähteä testailemaan mitään ekstra kategoria kertoimia just sen takia, koska maalivahtien huutistatsien kertoimet eivät perustu siihen, mitä ne on huti ulkopuolella oikeasti, vaan ne on keksitty. Ja paljonko yksittäinen ominaisuus vaikuttaa ulkopuolella, siis kokonaisuudessaan, noin 5 statsiluokkaa, itse asiassa sitten periaatteessa 60 pelisilmä lasketaan siihen mukaan, niin paljonko yksi näistä vaikuttaa oikeasti hutin ulkopuolella, niin sekin on saatu laskettua. Koska hutissa niiden kaikkien vaikutus on siis 20%, koska sitten muodostuu se keskiarvo. Mutta hutin ulkopuolella niiden likiarvot on saatu laskettua, mutta se tarkka arvo on aika mahdotonta, koska se sisältää semmosen tosi vaikeasti laskettavan jutun kuin ton keskihajonnan liukuman, joka on niin monimutkainen asia, mä en edes ala selittää sitä tässä, mutta mä muistan, jossain aikaisemmassakin videossa on sanonut, että keskihajonnan liukuma on liian mahdoton selittää. Mutta siis tästä yhteenveto näille kenttäpelaajille, ja siitä näkee ne prosentit todellakin, että miten ne vaikuttaa se hutin ulkopuolelle, ja sen lisäksi siinä on nuo kaavat, joista myöhemmin. Maalivahdelle vielä, niin tässä tää lisäksi on
Kato, kun maalivahdellahan, niin se just se olennainen syy, miksi maalivahdella on ihan ite määritetty kertoimet, on se, että kun maalivahdellakin on hutissa 5 tätsiä, mutta hutin ulkopuolella vaan 3, niin näille tietysti voi määrittää niille pelkkien sadasosa prosentin kertoimien mukaiset niin tasaluvut näille maalivahdeille. Ne näyttää tommoselta. Elikkä näiden 3 pääkategorian kerroin, ajatellessa hutin ulkopuolista kokonaisuutta maalivahdelle, niin sekin on aika lailla likiarvon mukaisesti niin pystytty laskee. Joten sitten vielä kun tästä näkyy tuo maalivahti, niin siellä on tuo kaava ja käänteisfunktio, niin siitä pitää sanoa se, että hutin ulkopuolinen kokonaisuushan määrittyy lisävaiheesta, mitä hutin kokonaisuuden määrittämisessä ei ole. Hutin kokonaisuuden määrittäminen sen jälkeen, kun on laskettu noin 5 tätsiä pyöristetty ne alaspäin, niin siinä on vaan semmonen niinku laskulauseke. Se on lauseke. Mutta hutin ulkopuolella se on funktio. Ensimmäisen asteen funktio. Ja se muodostaa sen prosessin siitä yhden laskulausekkeen sijasta. Ja tässä funktiossa on kulmakerroin ja siinä on vakiotermi. Ja tää kaikki on opetettu ihan peruskoulun matikassa viimeistään 9. luokalla kyllä kaikille. Sen funktion arvo on arvioituna 1,63682x-55. Ja näillä eväillä voitte koittaa laskea maalivahtien kokonaisuuksia. Te pääsette aika lähelle totuutta. Ja hyökkäjille vastaava kaava on arviolta 1,792x-67,67. Puolustajillehan on siis erillinen tää funktio hutin ulkopuolella. Mutta mä en oo sitä arviointia tehnyt. Joten sitä lukuun ottamatta kaikki muu on käytännössä laskettu. Aiemmin mä esittelin Hermannia, otetaan tästä nyt lopullinen esimerkki käyttämällä näitä kertoimia. Luistelusta 68,08. Laukumisesta 64,3. Käsistä 60,33. Taklaamisesta 58,32. Ja hutin ulkopuolella se olisi luonnollisilla kertoimilla 58,65. Puolustus 55,05 ja sen lisäksi pelisilmä olisi vielä 59,35. Jotenka nää statsit huomaatte vastaan, ne pyöristyy alaspäin. Ja sit sen lisäksi näitä voi sitten laskea niitä hutin ulkopuolisten kertoimien mukaan sille todellisen kokonaisuuden, josta tulee 60,8145. Elikkä se olisi sen todellinen kokonaisuus. Ja sitten kun tää saatu lukema laitetaan tohon funktion x:n paikalle, niin vastaukseksi saadaan 41,3096. Ja mikä on sen kokonaisuus pyöristettynä alaspäin hutin ulkopuolella? Vastaus on 41. Tadaa! Tämmöisiin samanlaisiin kertoimiin perustuu myös mun viikon joukkojen videoissa tutuksi tullut pelaajien hyödyllisyyspistesysteemi. Siinäkin mä tämmösten vastaavin prosessin perusteella, ihan täysin vastaavan prosessin perusteella, mä oon vaan muokannut niitä kertoimia, niin määritän ensin semmoisen kokonaisuuden ja sen jälkeen vaan kerron sen 5, niin siitä tulee ne NS-pisteet, koska jos siinä olisi vaan pelkkä se normaali kokonaisuus, sitten ne erot olisi niin pieni, että ei sitä pystyisi suunnilleen hahmottaa siinä vaiheessa. Ja mä siis todellakin oon vaan muokannut niitä kertoimia niin kuin itselle sopivaksi siinä. Ja sitten tietysti niihin sen jälkeen, kun mä oon kertonut se 5, niin mä otan tietyn verran pois ja miinusta sitten sen pelaajan pituudesta ja painosta seuraavan taulukon mukaisesti. Elikkä siis mä oon vaan muokannut vähän niitä kertoimia sellaiseksi, jolla tavalla niinku pystyy kuvaa enemmän mun ja myös muiden pyyntimiesten pelityylejä, mitkä myös osallistu omalta osaltaan mielipiteiden antamisessa siihen, että miten toi muodostui tuo pistesysteemi. Esim. Onko tuossa teidän mielestä järkeä, kun otetaan tämä hyökkääjän hutin ulkopuolinen kokonaisuuden määrittäminen? Onko siinä järkeä, että puolustus on 28,3% ja kädet ja laukaus on yhteensä 28,5%, että käytännössä yhtä paljon? Että puolustus vaikuttaa hyökkääjällä yhtä paljon kuin kädet ja laukuminen yhteensä? Jos te menette hutti, niin ette te tolleen niinku arvioi niitä pelaajia. Siis miksi? Ja sen takia mun systeemissä ne prosentit on 40:10. Elikkä 4:1 käsien laukomisen ja puolustuksen kanssa. Kuulostaa vähän paremmalta jo. Ja näin säkin voit ihan hyvin tehdä, jos joidenkin mielestä
nämä kertoja, mitä mä tässä esitän, niin ne ei tyydytä. Joten nyt vihdoin mä oon puhunut tarpeeksi, että pääsen takas näihin legendoihin. Ja näillä edellä esitettyillä kaavoilla, siis pystyy määrittämään oletuksena HUD-kortin statsit, ja niin tehtiin. Ja niillä se näyttäisi tommoselta. Yhteensä siis pyöristyksen puolesta 88 kokonaisuus. Sitten Brett Hullilla tommoselta. 81 luistelu, 76 taklaaminen. Elikkä 84,2 keskiarvo 84 kokonaisuus. Bobby Holli näyttää näistä kaikista parhaimmalta luonnollisesti. Siellä on kyllä muutoksia myöskin tehty. 91 pyöristettynä. Ja Niedermayer, voi jumala. 74 laukominen, 80 pyöristettynä. Ja eiväthän nuo oikein tässä pelissä lojuvaa huttikorttia vastaa. Katsotaan kaikki muutkin legendat, että mitä ne sai niin kuin näen näistä puustausta noihin korttinumeroihinsa. Niillä se oli 02013, Hullilla 81138, eli ihan hirveän Scott Niedermayer on paljon pahemmat. Bobby Hullilla vaan 10114, Niedermayerin näennäiset plussat 10, 17, 9, 11, 8. Sitten nämä vanhat legendat niiden ID-järjestyksessä. Lidström 7, 11, 8, 9, 2. Lindras 22102. Eli kaikista pienimmät itse asiassa. Eiku Modanolla on pienimmät. 11121. Eiku Patrick Ruall oli pienimmät. Silloin oli 00000, koska se oli kopioitu ja ihan täysin muokkaamaton tiimeä näistä. Sitten ei tietysti mitään sillä huttikortilla. Rovitel 42462. Sakic 53171. Ray Borg 43152. Curry 03222. Gilmore 44350. Bossi 43362. Ja viimeisenä Pavel Bure 13217. Ja kuten aiemmin sanoin, niin näillä kaikilla pelaajilla on kuitenkin yhä ne täsmälleen samat statsit HUTin ulkopuolella niin kuin ne oli NHL 15. Joten että tähän saisi vielä vähän enemmän sitten semmoista näkökulmaa, särmää, niin eteneminen vaatii tässä kohtaa HUTin boostaussysteemin tutkimista. Voisi heti tässä väittää, että eiväthän nämä boostikortit ole niin kuin mitenkään verrattavissa niin kuin mukamas näihin erikoiskortteihin. Elikkä siis siihen, että tulee näitä erikoiskortteja, millä boostata näihin ominaisuuksiin. Mutta täälläkin on tämmösiä harjoittelukortteja, mitkä saa niinku plus 7 kädet, plus 3 puolustus ja niin edelleen. Sitten näitä on ne plus 5 kaikkikin esimerkiksi. On myös plus 3 ja plus 2 kaikki mahdollista saada täältä tässä pelissä. Ja jotkut vois väittää, että eihän se ole mitenkään verrattavissa, koska boostithan ei kestä kun yhden pelin, ja erikoiskorttien boostit kestää ikuisesti. Mutta, jos muistatte, niin NHL 11 ja 12, kahden ekan huttivuoden aikana, jos laitto pelaajalle minkä tahansa näistä ihan vastaavista harjoittelukorteista, niin ne boostikortit pysy niillä ikuisesti. Joten voimme tästä olettaa muutamia asioita. Katsotaas ihan hypoteettisesti, että mitäs tästä nyt oikein laatisi sitten. Eli ensinnäkin, se veinaisi sitä, että EA:lla on yhä valtuudet lisätä erikoiskortille ihan kuin tämmösiä plus 1, plus 2, jne-tyyppisiä boostikortteja, NS-boostikortteja, joiden toimintaperiaate on sama kuin näillä normaaleilla boostikortilla. Ne toimii samalla tavalla erikoiskorttiversioillekin. Niin EA pystyy tekemään. Mutta siinä on se, että ne vaan pysyy. Ja nämä on kohdattu nämä boostikortit silleen, että ne ei pysy. Mutta toimintaperiaate on sama, siitä perustelu kohta. Elikkä EA on valtuudet lisätä tämmöisiä boostikortteja, jotka pysyy niillä. Ja sen jälkeen laittaa ne jakoon. Siis silleen, että kun ne tekee sen kortin prototyypin, niin sinne pystyy ohjelmoimaan, että millä mistä paketeista, millä todennäköisyydellä sen saa ja näin ollen. Niin se toimii, olettaisin näin. Sitten seuraavaksi, että onko teidän mielestä EA toiminnassaan mukaan niin ovela, että niillä olisi todellakin kaksi erillistä boostausmekanismia tässä pelissä?
ihan täysin erillinen näille boostikortteille, millä oli ihan sama toimintaperiaate vielä NHL 11-12, kun erikoiskorttiversiolla, tai sitten, että erikoiskorttiversiolla on ihan muut maailmat siellä, niin paitsi että ne pysyy. No se on niin kuin mun mielestä, mun teorian mukaan ainoa ero on se, että ne erikoiskorttiversioiden boostit pysyy ikuisesti ja boostikorttien boostit ei, mutta ne vaikuttaa samalla tavalla. Ja muistutan tässä nyt kaikille, että tämän videon aikana tapahtuneesta havainnollistuksesta johtuen, niin minä väitän, että ei todellakaan, koska EA on nyt osoittanut semmoista laiskuutta tässä mun havainnollistuksen aikana, että mun on kyllä helppo uskoa siihen, että niitä boostausmekanismeja olisi vaan yksi ja ainoa. Sitten vielä, pitää siis selittää tämä boostausmekanismi. Boostausmekanismi tarkoitan siis sitä, että miten boostikortit, on ne sitten pysyviä, tai sitten näitä, jotka pysyy vaan yhden pelin, niin miten ne boostaa pelaajien yksityiskohtaisia ominaisuuksia noitten viiden statsin takana. Nämä viisi, mitä tässä hutkortissa näkee. Miten ne menee siellä hutkortin takana, koska ne yksityiskohtaiset statsit on siellä ja me tiedetään se. Niin miten ne vaikuttaa niihin? Ja sitten vielä viimeisenä se, että laiskuuteen perustan nämä seuraavat väitteet, mitä on tässä havainnollistettu videon aikana. Ja siinä on, että boostaussysteemi on täysin sama kuin NHL 11, koska data oli todennäköisesti vaan kopioitu Old Geniltä Current Genille napin painalluksella, niin kuin varmaan hyvin todennäköistä on. Ja sitten, pelisilmän statsit eivät boostaudu milloinkaan, eli kurinalaisuus, hyökkäystietoisuus ja paineensietokyky. Miksi? Koska silloinhan EA-slogan niin osoittautuisi vääräksi, joka siis on se, että sitä mitä ei näe, niin sillä ei ole merkitystä. Joten miksi EA vaivautuisi muokkaamaan niitä pelisilmän statseja, jos niitä ei tästä näe? Tässä videon aikana on niin paljon esitetty sitä faktaa, että jos sitä ei näe, niin EA ei tee sille mitään. Joten kyllä mä uskon tähänkin taas aika vahvasti. Lisäksi mulla on kolme lisähuomautusta tästä boostausmekanismista. Ja sehän on se, että kun mä sanoin siitä, että luisteluun ja taklaamiseen vaikuttaa molempiin tasapaino yksityiskohtaisena statsina. Luistelu on luonnollisena ja taklaamisessa niin kuin manuaalisesti määritettynä. Ja tämän mun teorian mukaan tasapaino vaikuttaa boostauksessa aina ja vaan luistelun alaisena, vaikka se taklaamisen statsi olisi määritelty käyttämällä sitä tasapainoa, niin boostausmekanismisysteemissä se tasapaino boostautuisi vaan luistelun vaikutuksen alla, koska se kuuluu siihen luisteluun luonnollisena osana. Ja sitten viimeisenä, kun otetaan tähän vielä tämä HUTin kenttäpelaajan kokonaisuuden määritelmä, niin siellä on noiden alakategorioiden kertoimissa 2 1% statsia, kunto ja aloitukset. Ja nämä ei boostaudu. Eli kunto ja aloitukset, tästä ilmiöstä on tullut niin paljon sekä omia kokemuksia, että testaamalla saatuja näyttöjä, ihan todisteitakin, ja sen lisäksi muiden kommentteja. Että noin 1% statsit, ne on niin mitattomia, ne on vaan niinku boostausmekanismista. Koska jos te mietitte, niin sillä, että puolustusta boostaisi, niin se kasvattaisi niinku aloituksia. Vaikka jollain ei ollut valmiiksi 80 aloituksia, niin sehän meinaa sitä, että joukkueesta saisi niinku ihan ylivoimaisen, koska aloitukset todellakin on niin tärkeitä. Ja sen lisäksi kuntotaso, niin sekin, niin jos sen nostaisi 99, niin se olisi niinku ihan, siis se olisi niinku todella ylivoimasta, että niinku pelaajat ei väsyisi siellä kentällä yhtään, jos kaikille saisi jonkun 99 kunnon boostattua, niin sehän olisi ihan käsittämätöntä. Ne on kuitenkin todella tärkeitä statseja, vaikka ne vaikuttaa niin vähän. Ja ne on, mun mielestä se oli hyvä ratkaisu siinä alkuperäisessä boostaussysteemissä, kun EA muodosti tätä huttia silloin NHL-10, että ne ei vaikutakaan. Ja tätä näyttöä siis näistä on niin paljon, että sen voi kyllä sanoa aika varmasti, että jos se boostaussysteemi siis kopioitiin. Ja aika varmasti kopioitiin. Koska EA on ollut koko ajan niin laiska, että miksi he ei tässä tapauksessa sitten olisi yhtäkkiä ollutkaan laiska, että ne olisi kopioinut
Oldkenilta Gurrentsenille jonkun uuden boostausmekanismin, koska hän ei kuitenkaan välitä niistä boosteista. Kaikki on kyse niistä erikoiskorttiversiosta. Ja mitäs siinä, jos erikoiskorttiversio boostimekanismilla on sama systeemi, niin siitäkään välittäisi. 99 on sitten seuraava periaate, ja se on siis raja. Että jos hutstatsi, mikä tahansa näistä, jos mä tästä otan jonkun semmosen helpo esimerkkinä Donskoi, aika hyvä joo. Tässä kortissa Donskoin nopeus on 92, mut luistelu vaan 87. Elikkä joo. Sillä on tosi heikko tasapaino siellä sit siinä tapauksessa. Eiku hetkinen. Joo. Elikkä jos mä oletan tästä, että mä boostaan luistelun 99. Ja sen jälkeen sen luistelu, vaikka se boostaisi 99, niin siellä on kiihtyvyys, ketteryys ja nopeus on jo 99. Mut tasapainohan ei ole 99 vielä. Ja senhän seurauksena sitten, niin vaikka siihen laittaisi sen jälkeen päälle vaikka plus 2 kaikki boostin, plus 2 kaikki, niin se ei tarkoita sitä, että se tasapaino, joka on siellä alle 99, niin nousi sitten taas uudestaan 99, koska se luistelun statsit oli jo alun perin 99 siinä. Elikkä se ei siitä, ne yksityiskohtaiset statsit siellä hutstatsin takana ei nouse, vaikka siellä laittaisi päälle vielä jonkun plus 2 kaikki boosti. Joten tähän on nyt sitten tultu tämän videon loppuhuipennukseen, eli teorioiden vastakkainasetteluun. Mihin te uskotte? Täältä videon tarkoitus, antakaa teidän mielipiteenne kuulua ja perustelkaa sitä mahdollisimman hyvin. Teoria numero 1. Legendoilla ja suluissa muilla on hutissa samat yksittäiset ominaisuudet kuin hutin ulkopuolella peruskorttiin tehdyistä näennäisistä muokkauksista huolimatta. Tämän teorian perusteella joidenkin HUT-korttien statseihin, niin niihin ei voi luottaa. Ja lisähuomautus, EA on laiska. Hyvin laiska. Siinä on teoria numero 1. Sitten teoria numero 2. Legendoilla ja muilla suluissa on perinteisen boostimekanismin myötä mahdollisesti korotettuja yksityiskohtaisia ominaisuuksia suhteessa hutin ulkopuolisiin statseihin. Elikkä se, jos sillä, mitä esimerkiksi Niedermayerille oli laskettu, se 76 fyysisyys, mikä tuossa näkyy, mikä näyttää aika heikolta, niin jos se on laskettu sinne siihen korttiin, mikä näkyy hutissa, että se on kuitenkin joku 88. Ja se tarkoittaa sitä, että noita fyysisyyden ominaisuuksia olisi sitten kuitenkin huttiin boostattu jokaista. Jokaisen, mikä vaikuttaa alakategoriaan alla, niin niiden statsit olisi noussut sen verran, mitä ne vaikuttaa, paitsi aloitukset ja kunto, koska ne ei kuulu siihen 1% statsiin, ne on vakioita. Tämän teorian perusteella siis hut-kortteihin voi luottaa. Ja EA on silti erittäin laiska, koska se boostimekanismin kopiointisysteemi, niin se kuitenkin sopisi, koska EA on silti yhä aika laiska, jos tää teoria on totta. Ja siinä on 2 teoriaa. Sitten, jos toi toinen teoria on oikein, eli niihin hutkortteihin voi todellakin luottaa, niin sitten mun olisi tässä videon loppuun näytettävä, että millaisilta näiden uusien legendojen statsit näyttäisi kokonaisuudessaan, jos kakkosteoria olisi siis oikein. Joten nyt te saatte nähdä sen nopean muutoksen ja tehdä sitten omat johtopäätöksenne asiasta. Ensinnäkin Cam Neely. Muokkaus. Nousu 89-92 näillä yksityiskohtaisilla statseilla. Ja mun pitää vielä tähän muistuttaa siis, koska nää tuli viikon joukkueessa, niin pikaisesti myös tää mun oma pistelaskujärjestelmä. Niilin pisteet nousis 441-stä 445. Aika pieni ero kuitenkin loppujen lopuksi. 3 pykälää huti ulkopuolella, mutta silti ei yhtään luisteluun eikä yhtään käsiin. Niin se nyt on vähän sit semmonen juttu, että joo. Mut sit seuraavana. Brett Hull, millaisilta muutokset tulee näyttämään? Nousu 84-stä 96 kokonaisuuteen. Elikkä ne, jotka on Hullia käyttänyt, niin
tässä olisi aika selkeä ero havaittavissa, että ykkösteoria ja kakkosteoria välillä. Onko teidän mielestä Hullin syöttäminen jotain Crosbyn luokkaa? Onko teidän mielestä Hullin nopeus jotain Radin Vyrbatan luokkaa? Onko Brett Hullin nopeus mukaan Radin Vyrbatan luokkaa? Onko Brett Hullin taklaaminen jotain semmoista peruspelaajan luokkaa vai eikö se saa mitään kiinni? Ja onko Brett Hullin laukausten blokkaaminen 99? Ja onko, ja sitten tosta vielä, että ottaako Brett Hull hirveästi jäähyä, koska sillä on kurinalaisuus 56 jostakin kumman syystä, koska varmaan vanhassa NR2005 semmonen statsiluokka kuin Intensity oli merkitty nykykoodauksen mukaisuutena kurinalaisuudeksi, niin se on 56 siellä, että ihan jepa. Ja mun pisteissä Hulli nousisi 424 peräti 453, eli nousu olisi ihan huikea ja ero pitäisi kyllä huomata jo pikkuhiljaa. Mene ja tiedä. Bobby Hull, no tällä on aika pienet muutokset. Katsotaas mitä tapahtuu. Nousu 94:sta 96:een. Täällä 95 nopeus, 94 nopeus. Ja tässä on niin paljon vähemmän näitä muutoksia suhteessa mun edellisiin. Ja kun mun oman pistejärjestelmän mukaan Hulli saa vähintään 458 ja näiden statsien mukaan 463, niin Bobby Hull on selkeästi varmuudella näistä legendahyökkäistä kuitenkin paras. Pitäisi ainakin olla. Kuten huomattiin, niin näille Neilille ja Hullille tuli tosi pienet plussat loppujen lopuksi. Tyyli vaan Modano ja Lindraasi sai yhtä mitättömiä näitä näennäisiä plussia suhteessa siihen, mitä niitten oikeet statsitutin ulkopuolella näyttää. Ja sitten viimeisenä taas Scott Niedermayer, ja tämähän siis vaatii eniten paikkausta. 84 kokonaisuus pakki plus 17 laukaukseen. Mihin asti nousee? 84:sta 97, eli hutin ulkopuolisen kokonaisuuden perusteella, jos nämä boostimekanismit vaikuttaisi hutissa, niin Niedermayer nousisi parhaimmaksi legendaksi. Omat pisteet nousisi niinkin huonosta kuin 418 462, eli ihan Bobby Hullin tasolle. Ja sitten nämä yksityiskohtaiset ominaisuudet, niin onko teidän mielestä ne, jotka on Niedermayer käyttänyt, onko sillä loistavat kädet? Taas joku 96 syöttäminen. Onko sillä loistava veto? 97 lämärin voima? 98 rannelaukauksen voima, onko näin? Ja onko sen nopeus ennemmin 95 vai 85? Jotta käytätte Samuelsia, niin onko se nopeus 97 vai 87? Sen lisäksi, onko se semmonen jyrä? Taklaako se ihan kunnolla? 89 taklaamisella nähtävästi, no ainakin pitäisi. Ja sit siihen päälle vielä tuo puolustus. Niin se mailapuolustus ei nyt näytä olevan mikään loistava kumminkaan, mutta sijoittuminen, onko se ihan täydellistä vai 98, jotain Lidströmin tasoa pikkuhiljaa siellä, vai jotain ihan muuta. Tässä siis tämä. Tehkää omat johtopäätökset. Mitä mieltä? Ero näitten Hullin ja Neilin välillä on tosi vaikea todistaa, mutta Brett Hullin ja Niedermayer välillä, niin kyllä se pitäisi löytyä. Ja nyt siis saatte te, jotka olette näillä neljällä, etenkin näin Niedermayer ja Brett Hullilla pelannut, niin että kumpaan suuntaan te kallistutte, kun tarkkaan mietitte. Joku voisi tähän loppuun kysyä, että miksi ei olisi vielä kolmatta teoriaa, jotain semmoista välimuotoa, elikkä sitä, että EA piilotteli statsien takana jotain omaa statsisekoitustaan. Manuaalisesti muokattuja hutkortteja. Silleen niinku, että ne olis ite mennyt sörkkiin niitä niinku silleen niinku yksityiskohtaisten statsien tasolla. Mä olisin varmaan pystynyt siihen, jos ne olis tarpeeksi hyviä. Mutta kuten tän koko videon viesti, niin sen voi kiteyttää siihen, että mä en todellakaan usko semmoseen, että EA olis joku ihan oma statsisysteemi kaiken takana, mitä kukaan ei pysty näkee. Koska sehän vaatis EA:lta jonkun asteista vaivan näköä. EA ei olisi siinä tapauksessa laiska. Ja voitteko tosissaan vakavissanne väittää jotain tämän luennon jälkeen? Siksi vaan jompikumpi näistä teorioista on oikea.
ei ole lisäteorioita. Ja siihen lopetetaan. Brett Hull 84 vai 96. Niedermayer 84 vai 97. Näkemiin, ja tämä räntti mun oli pakko tehdä. Nyt sain rauhan.